Kaksi ensimmäistä kohtaamista nimissä vienyt Ilves lähti hakemaan jo kolmatta kiinnitystä liigapaikkaan. Jokipojat puolestaan on pakkovoiton edessä, muuten ottelusarja saattaa jäädä todella lyhyeksi. Avausosuma nähdään ajassa 11.55. Marko Anttila ja Ryan Glenn tekevät esityön ja Ville Korhonen vie kotijoukkueen johtoon. Näistä lukemista erätauolle. Toisessa erässä Ilves onnistuu toistamisen maalinteossa. Asialla Joonas Rask ja upea nosto yläkulmaan. Siirretyn rangaistuksen aikana Ilves onnistuu jälleen. Markus Seikola saa laittaa Jesse Niinimäen nappisyötön jälkeen tyhjiin ja erätauolle lukemista 3-0. Kolmannessa erässä Ilves maestro Jesse Niinimäki onnistuu myös maalinteossa ja taululle 4-0. Syöttöpiste Pasi Määttäselle. Jokipojat onnistuu kavennuksessa ajassa 55-02. Asialla Markku Flink. Se jää kuitenkin lohdutusmaaliksi ja Ilves johtaa ottelusarjaa 3-0.